Haisee joku hyvälle. Haisee hyvältä. Taikalamppu pitää hommaa. Hello. Can go. Mitä hemmettiin? Is this a real lion? Yes, it is. Mm-hmm. Really is this, right? Yes. Ihme juttu. Täytetty roti. Täällä on näin. Se äitis nyt meni varmaan hukko. Eiku tulis? Tässä olisi niitä kameleita. Tässä olisi kameleita. Ja lamppu. Ostetaanko me... Ostetaanko ensimmäisestä kaupasta vai kierrelläänkö? Vähän kiertää vaan. Ei. Kannata ostaa, jos tykkää heti. Varmaan kaikki on sama. You can open it, sir. Ah, yes. Yes, and if we have like promotion today, sir, for all the shop. If you will buy anything, you get the second one free. Ah, really? Okay. We have more here, sir. Okay. Yes, and as I say, you can open them all. Oi. It's okay. No, thank you so much. It's dangerous. Yeah. But I'm dangerous here. No, it's okay. So sorry. No problem, sir. Because of war, you know, reaction. You can open it. For example, like this one.
And if you like, we can write the names on it in Arabic or in English. Okay. Yeah. And as I say, if you buy one, you get the second one free. Or maybe another model for like that. Mikäs, mä haluan joku kameli. How much is this about, this price? This one, 79. And you can check other model if you want to. Ah, it's pricing in English. Yeah, inside okay. of it. No. Will it be writing or engraving on it? Actually, we can engrave or write it on anything here except the handmade one. Oh, yes. Thank you. Mikä sä kiinnostais? Sitten mä haluan tommos. Taikka lamppu. Lamppu ja kameli. Kato, tossa olisi hieno. Vittu. Satasi. Tämä palmu on aika paljon. On tämäkin hieno. As I said, sir, you can take, for example, like this one, and this model, the same product, or just one. Including the grey band. You can take them both, sir, with the price of the phone. Paljonko se maksaa? Tämä on 105. 105 for 2. Niin, mutta mä haluaisin joku lampu. Tykkäätkö enemmän tosta? No, mikä olisi kiva? Toikin on. Mikäs lamppu on siinä? Excuse us? Yes. Onko sininen lamppu kiva? Vähän pienempi. Mä haluan vähän isompi. Isompi lamppu. Varo, ala. Joo, joo. Niin. Ups. I'll give you good price for that. Good price. Yeah. Tääkin kiva. And if you like the camels, we have a special collection of camels. For example, like those box, it's handmade one, made it with the bone of the camel. Bone of the camel? Yeah. Or also like those camel made to the handmade one, made to the leather of real camel. Oi vitsi, kato kun hienoa. Kato mitä lamppuja täällä. Tossa olisi tommonen miniä. And for the lamp, if you like, for example, any lamp here, and you want to change the glass with any glass, we can change it for you. Ah, okay. For example, let's take a glass, for example, with three lamps. You can choose any size of the lamp or any color, and we can change it for you with a 50% discount. Yes. Mä kyllä tykkäisin mieluummin ilman tota... Tässä vai? Tämän? Niin. Joo. Vai onko isompi? Do you have bigger than? Tässä on bigger. Joo. Oh, bigger. Mikäs tää on? Toi. Tää on 129. Ota sitten. 129. Oh, make this size, sir. Sure. Tässä on vähän iso. Here you go. Katsotaan siitä. And as I say, if you buy one, you get the second one free, for example, like this model. Toisen saa irrotus. Mikä se hinta on? 109 euroa. Parempi jos tuoksi. And you can mix it, because like that one, it's 50 male one. 50 on tuo. Mutta riittäisiköhän tonne? 50. And this is the female one. Female? Yeah. The female is famous with the design on it, like this very... is men. Yeah, hey, this is male. Female. If I buy this, okay. I get this for free or? Yeah, of course, sir. This lamp. Yeah, sure. Valitse joku lamppu, iso lamppu. With the writing or engraving on it.
Hell yes. Do you have like this kind of... Smaller? No, with... This color? This color. Oh, this design, this big. This size, yeah. They have only in the black ones. Or like... Yeah, it's not Sina. The same design, but... Onko se aika samalla? Joo. Onko se aika hieno? Joo. Sininen onkin. Like this, the purple one, color. No purple. No, this blue. Is it. Onko se hyvä tämä? Joo. Mitäs tämä? Eikö parempi, jos tämä on? Mä en sitten ottaisin. Tämä on herpiäinen. Niin, se on hienompi se... Se... Nainen. Is it only this... What? This color for female? Oh, no. I can bring another one for you. Yes, yeah. Please. It will be just take a few minutes, sir. Yep. Take your time. Yes. Onpas ystävällinen ukko. Katsopas täällä tämmösiä. Kato tämmösiä. Miten mä valitan? Sittenhän on tämä... Haukkahan on tämän maan symboli. Täällä on minä alas. Tässä. Vittu mikä on. No, I just learned one. But we Indonesia. Siinä tuli ukko ja kolme vaimoa. En tiedä. Täällä pitäisi olla kameleita. Tämä on oikein pasari. Kato. Ihmeellinen haju katsottu noista miehistä lähtien. Siellä voi olla. Mennään katsomaan. Okay.
Oho. Oho. Siinä toi on moskeija. Kylläpä se on kuuma. Katarilainen pisti. Kaisi, voisin jää.
Sillä on poika siellä. Siellä on joku. Haluatko mennä tonne? Vai tonne? Tonne vai tonne? Täällä on siis ihmeen mausteita. Taatelikauppa. Taateli vai? Täällä on näitä lintuja. Kato, täällä olisi tämmössä. Kato, tuosta turmeen. Nyt ei oteta kuin vettä vaan. Joo. Myöhemmin ennen ennen lähteä me ostetaan isompi. Niin. Saanko täällä vaan maistella? En mä ainakaan usko. Mä en tiedä, että tulee, jos huomenna ei voi lahjoa. Jos tuli jotain. Mä no, otetaan nuo. Joo. Tuolla on kassa. Tuolla on kassa. Ei nyt tommosia ole. Hello. Hello, hi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, makaba. Okay, three girls. Hello, Shalim. Welcome. Nice evening. Thank you. Täällä on tää lintujuttu.
Kylmä vesi vai? Kato, täälläkin on kilpikonne. Mitähän niilläkin on tuota puu? Lympipapukaa. Eikä hyvä puu. Kato, kun kivanäköisiä papukoita. Niillä on leikattu noin siivet. Olla riikin kukka. Pieni häkki, niin jo. No se on semmoista. Kanaa helvetti kapaa. On sinäkin panoja paljon. Ajattelen 4 lujuu. Osta tommonen pieni matto. Onks ne vähän huonon näköisiä? Onks ne vähän huonon näköisiä? Niin, nää ei oikein hyviä. Ja kun täällä pitäisi olla niitä haukkoja jossakin. Mitä varoit? Vamos.
Ei täällä ole mitään. Täällä on kameleita. Aurinko on vasta, kun tota haluaa. Ei sillä viiti ratsastaa, kun hän kuuluu. Onko se on vähän eläinrääkkäys? Eikö se ole vähän eläinrääkkäystä? Noin kuuman. Ei sehän kyllä kuuma ilmaston eläin, mutta jotenkin tuntuu surkealta. Täällä on kato tämmönen joku katuri. Täällä on... Ei, helvetistä. Mitä lentää? Se on kultakauppa, se varmaan halpaa. Täällä on arabialaista ruoaa. Harri. Sağ olun.
Oli kallis kameli. Mulla on ihan silmät kuivat. Täällä on henna-tatuointeja. Se voi tulla semmoset allergiatkin niistä. Aika hyvän näköisiä, kato mekkoja. Täällä on tuo symboli. Kultainen peukalo. Niin, kultainen peukalo. I don't know.
That's cool. Kebabia. Sinä arabialainen hevos. Miten me päästään sinne asentoon? Mä en tiedä missä se on.
That is metro. Metro this way. Okay. There. Okay. Yes. Tässähän se oli.